Noi tervepä terve, Sonni täällä. Ja nyt on vähän erilaista videota. Nyt olisi siis tarkoituksena vähän niinku näyttää nosteissa tässä esittelyssä unboxaa vähän Metallica-albumia Kill 'Em Allia. Ja tosiaan muistakaa tilata kanavaa ja tykätä videosta. Ja katsotaan nyt kun ei tuu pelivideoa, niin vähän muitakin videoja väliä tehdä kuin pelkkiä pelivideoja, niin katsotaan, että miten sitten tässä, että kuinka te tykkäätte näistä videoista, mutta okei, eli kyseessä on Metallican Kill 'Em All. On kova albumi. Metallican ensimmäinen albumi, studioalbumi. Hyvin suosittuja kappaleita, tässäkin oli miljoonia kuuntelukertoja tässäkin. Ja 83 vuoden albumi. Metallica Kill 'Em All. Tää on hyvä albumi. Tässä näkyy Bang That Head That Doesn't Bang. Siinä on Kirk Hammeti, Cliff Burtoni, Lars Ulrich, James Hetfieldi. Ja biisit lukee täällä. Hit the Lights, The Four Horsemen, Motor Breath, Jump in the Fire, Anastasia Pulling Teeth, Whiplash. Sitten lukee täällä toiset. Phantom Lord, No Remorse, Seek and Destroy, Metal Military. Ja on kova. Sitten kun katsotaan tänne, niin Kill 'Em All. Tässä se on hienon näköinen tää. Siellä on äijä ja kun käännetään, niin täällä on sanat. Täällä on biisin sanat siis. Ja Black and Dead ja oma levyyhtiö. Ja joo, elikkäs hieno on. Sitten kun tänne katsotaan, niin täältä löytyy tämä levy. Tää onkin tämmönen punainen, oikein hieno. Hieno levy on tämmönen. Kill 'Em All lukee siinä ja joo. Semmonen Kill 'Em All -albumi. Tilatkaa kanava, tykäkkää videosta ja ei muuta kuin ostakaa se, ettei oo ostanut vielä ja se on sitten näkemiin.